Moikka moi! Tervetuloa Roskaprinsessan uudelle videolle. Tämä video, jota kohta siirrytään tuosta katsomaan, tai toivottavasti siirrytte katsomaan, niin on kuvattu lauantai 28.11. Ja tiedättekö, niin pimeä aloitus tuli siihen videolle, koska nyt tulee tosi aikaisin jo pimeä. Niin siis se oli aivan pimeä se aloituskuva. Tietysti kuvaajakin on pimeä, mutta nyt oli ihan se kuvakin pimeä. Ja niinpä jouduin lähtemään kuvaamaan nämä aloitussanat ihan kokonaan toisena päivänä uudestaan. Ja nytkin meinaa tulla pimeä. Mutta siis tervetuloa mukaan uudelle videolle ja kiitos, jos olet tilannut jo kanavan, ja jos et vielä ole tilannut, niin otathan kanavan tilaukseen tuosta videon alta tilaa-nappulasta. Ei maksa mitään, mutta tukee ihan valtavasti kanavan näkyvyyttä, joka ikinen tilaus ja tykkäys ja jako ja kommentti ja muut toiminnot. Niin siirrytään tästä videon pariin. Ja ihanaa, kun oot taas mukana. Toivottavasti tykkäät. Ja nythän on paljon roska-aiheisia videoita tulossa tässä loppuvuoden ja alkuvuoden ja talven mittaan, koska on kuvannut varastoon näitä videoita niin, että riittää julkaistavaa sitten siitä huolimatta, vaikka ei vaikka tulisikin lunta. Eli sillä ajatuksella. Ja tämä nyt näköjään on vähän valoisampi kuin se edellinen aloitusyritys, minkä tein. Ja sen verran vielä sanon, että tosiaan tässä videolla, minkä kohta pyöräytän käyntiin, niin ollaan Tattarisuolla. Aivan hirveässä roskapaikassa. Sinne täytyy mennä jatkamaan. Ja mennäänkin ihan ryhmän kanssa, mutta en vielä tiedä koska. Mutta näillä sanoilla niin pidemmittä puheitta. Tervetuloa uuden videon pariin ja katsotaan mitä kamaluuksia on edessä ja niitähän on. Let's go! No niin, tiedättekö, mulla on nyt jo, mitä mä sanoisin, 3/3 tai 4/4 tästä, oottakas voi vitsi sentään, kun täällä tuulee, jos ette vielä huomannut, tästä tämmöisestä isosta jätesäkistä jo täynnä ennen kuin mä oon ehtinyt edes tänne päivän kohteeseen. Tosta tien vierestä löytyy aina ihan hirveästi, kun ihmiset heittelee jalkakäytäviltä ja autojen ikkunoista ja muualta, roskaa. Nyt mä näen, että tuolla on muovia ja tossa on joku roskaa, niin kerätään nää ensin tästä pois ja sitten jatketaan matkaa tonne. Se on varmaan nyt vähän tuolla edempänä ehkä sitten se paikka, mitä mä etin, mutta täällä on nyt ensinnäkin muovikassi. Otamme sen pois. Emmekä edes katso tonne teollisuusalueen puolelle, koska siellä on niin hirveästi roskaa, että siellä pitäisi olla ihan isommat talkoot, että saatais niitä sieltä pois. Sitten tossa oli joku tommonen vihreä, se oli ehkä koiran kakkapussi. Ottakaas pieni hetki, nyt mä tarviin 2 kättä, että mä saan nämä roskat tänne pussiin. Toivotaan, että keväällä sitten taas kun lumet sulaa ja alkaa ensi vuoden ja ensi kauden roskatalkoot, niin että sitten olisi enemmän talkoolaisia. Nimittäin tänä vuonna on selkeästi ollut vähemmän talkoolaisia kuin aikaisempina vuosina. En tiedä mistä se johtuu. Sekä vieraslajitalkoissa että roskatalkoissa on ollut selkeästi vähemmän osallistujia. Toivotaan, että ensi kesänä olisi enemmän. Ja hei, nyt mä näen ton eilisen paikan, minkä kävin eilen taas pongaamassa. Eli tuonne mennään. Mennään tästä läpi. Tää voi olla, että tästä ei nyt tule tänään kauhean pitkä video ja toivotaan, ettei hirveätä tuulen ujellusta olisi, mutta katsotaanpas, onko tää se paikka, mihin mä olin niinku tulos, vai eikö tääkään ole vielä se? No, mutta täällä on joka tapauksessa paljon. Ja se oli vielä jossain tuolla edessäpäin. Voi vitsi, mun olisi varmaan pitänyt ensin etsiä se paikka.
Vai ei kun on tää se. Mä tulin vaan tuosta vähän eri suunnasta. Kattokaa minkä näköistä täällä on. Tää on aivan järkyttävää. Tää on ihan hirveässä kunnossa tää paikka. Ja tää jatkuu niinku tonne. Eli täällä on metalli. Oottakaas. Kattokaa minkä näköinen. Ja täällä on niinku kaljatölkkejä. Mä keräsin niitä eilen tästä ehkä puolisen tusinaa. Täällä on kaljatölkkejä. Sitten täällä on kaikkea näitä kertakäyttömukeja ja kaikkea mahdollista. Tää on ihan hirveän näköinen. Ja tää siis, se millä puolella mä eilen olin, niin oli tuolla puolella. Eli siellä on sama tilanne. Mä otan näistä nyt vähän stilkuvia puhelimella ja ruvetaan sitten ottamaan tästä pois se, mikä nyt tänään saadaan, niin otetaan. Jatketaan kohta. No niin, mä vielä ennen kuin mä rupean keräämään näitä tonne säkkiin, se mitä nyt tässä sitten saan, niin mä näytän tästä. Eli kattokaa minkä näköistä täällä on. Tää on ihan törkeän näköistä täällä. Ei, kyllä me tarvitaan ensi kesänä tähän ihan isomman porukan talkoot ja tää jatkuu siis niinku tonne. Ja tuossa on kuitenkin tonne teollisuusalueelle noi aidat tuossa välissä, et en tiedä miten tää voi olla näin hirveässä kunnossa tältä puolelta. Mehän on tällä alueella siis käyty pari kertaa talkoilemassa, tuosta menty metsää eteenpäin tonne. Ja mutta tämä puoli meiltä on jotenkin nyt jäänyt, tämä kohta tästä silloin, kun on ollut kasvillisuutta, niin ei ole huomattu, eli on otettu tota puolta. Mutta tämä on meidän ensi kevään spotti. Tämä on niin törkeän näköinen. Ihan hirveä. Mutta mä rupean tuosta vähän keräilemään noita, niin palataan kohta asiaan. Vitsi, täällä tuulee. Mä tulin tuosta toiselta puolelta, missä mä äsken olin. Nyt tähän toiselle puolelle. Kattokaa, minkä näköinen tää on. Eli tätä mä tarkoitan. Tää on ihan hirveä. Täällä olisi 5 talkoolaiselle töitä. En mä saa näistä kuin muutaman hassun yksin täällä. Täytyy ensi keväänä tulla tänne talkoilemaan. Täällä on niin hirveästi tätä. Täällä on esimerkiksi näitä metallitölkkejä. Näitä mä nyt keräilen tästä pois. Kattokaa, ja täällä. Täällä. Ja tossa. Mä keräilen nyt vähän näitä metalleja täältä pois ja jotain mitä mä saan, mutta tää on kyllä sen verran hurjaa, että yhden ihmisen voimin tässä ei tehdä mitään. Tää on sen näköistä. Mutta mä näytän tässä välisenä, kun mä laitan roskikseen. Mä löysin tuolta matkalta tullessa, että jos löytyy metsästä vanhoja kenkiä, niin löytyy niitä sitten ihan tuolta kadun varsiltakin. Tommonen kenkä oli tuolla jalkakäytävän ja ojan välissä. Tommonen. Ja se menee nyt tonne. Noin. Ja mä yritän täältä ottaa nyt sen, mitä mä yksin saan. Se ei ole paljon, mutta ensi keväänä tullaan tänne sitten kimpassa talkoilemaan, niin tuolla näkyy kans metallia. Mä otan noita metalleja, jotain isoja. Sen, mitä mä nyt kohtuudella saan ja enempää ei voi vaatia. Tää on niin hirveä alue, mutta tullaan keväällä tänne sitten kimpassa. Jees. Otetaan vähän väliaikakuvaa. Eli mä oon nyt tästä kerännyt roskaa ja tosta kerännyt roskaa. Eli ton näköistä on se keräämätön alue. Aivan hirveetä. Ja kerätty alue. Osa on tietysti tuolla sit ihan tuon aidan takana, että sinne me nyt ei päästäskään, mutta mietitään tästä ensi keväänä. Ja mä nyt jatkan tästä yksin vielä sen, mitä pystyn. Täällä on mulla on nyt puoli jätesäkillistä sekaroskaa tossa. Ja sitten on kassillinen, täällä on hirveästi metallia, siis vanhoja oluttölkkejä. Mikähän toi muuten tuossa on? En tiedä. Mutta täällä on siis ihan tämmöisiä niinku venäläisiä, venäläistä
tekstiä on näissä. Eli täällä on tosi paljon vanhoja kaljatölkkejä. Mutta joo, tää on ihan uskomatonta, miten ne on täällä aidan tällä puolella, että en tiedä. Ja mikä tää aita tässä on, koska tosta ei kuitenkaan puutu aitaa. En tiedä, mutta näin paljon on saanut tähän mennessä pois. Oi, ja nyt tuulee ja sataa. Ja tosta. Ja mä otan nyt sen vielä, mitä mä tästä saan. Hyvä puoli tänään on se, että mulla on paikka, mihin jättää nämä. Ja kaupungin alihankkija käy alkuviikosta sitten noutamassa ne pois. Mä näytän sitten tuolla, mitä muuta siellä on. Ja eli paikka on sovittu kaupungin kanssa. Ja et mun ei tarvitse näitä nyt lähteä rajaamaan sit mihinkään. Mä kerään ton yhden säkin täyteen täältä ja sitten loput myöhemmin yhdessä. Mutta tosiaan täällä on ihan lähellessään jätetty noin sovitusti noudettavaksi. Se on hyvä juttu. Ja joo, ei mitään. Jatketaan tästä. Ei tässä auta mikään muu kuin raaka työ ja raaka voima, niin näitten kimppuun. Mä ajattelin, että mä yritän tästä saada nyt näitä isoja, kun on kerran poiskuljetus näille tiedossa, niin näitä isoja pois. Toi oli oluttölkki. Esimerkiksi täällä tulee tämmönen alla. Niin ei tarvii, kattokaa. Tällaisia sitten ensi keväänä. Oi vitsi. Tää on jotain. Tää on tätä tällaista, kattokaa. Muovimattoa tällaista. Ja painaa, kun sanonko mikä. Niin ei tarvii näitä sitten ensi keväänä lähteä. Noihan ei paljon paina noi pienet, mutta joo, ja tuolta mä muuten nyt näytän, että katsotaan, mä sain näin pitkästi tän otettua. Toi oli joku sementti juttu, sitä ei saa, mutta aika paljon sain täältä kuitenkin tuohon pois. Mutta näitä isoja, jos sais nyt, kun on kerran kuljetus, niin se olisi tosi hyvä. Mä yritän niitä nyt tästä saada seuraavaksi. Jatketaan. Kattokaa taas, mä näytän, että tää on ihan hirveetä. Kattokaa. Siis tää on aivan hirveetä. Mutta me saadaan, ja sitten jatkuu tuolla toisella puolella, tuolla heinikon toisella puolella. Mutta tänään otan sen pois, mitä saan. Keväällä tullaan jatkamaan. Ja sitten kattokaa, se puoli, miltä mä oon nyt ottanut, niin näyttää jo tolta. Eikö se ole paljon parempi? Kattokaa. Ihan hirveästi on saanut. Siis tommosia säkillisiä, sitten on noita isoja rotjakkeita, pressua ja muuta. Ja kattokaa, täällä on niinku ihan kaikkea. Ei pelkästään noita kaljatölkkejä ja teollisuusjätettä. Eli noita, vaan siis tossakin on tommonen soijakastikeputeli. Se oli tuolta kanssa. Mut mä otan ne, mitä mä saan. Ja siis onhan tää nyt ihan hirveän paljon parempi. Aivan valtavasti on saanut tästä pois tommosen säkillisen. Jes, ei muuta kuin homma jatkuu. Tämähän innostaa jatkamaan. Otetaan vähän väliaikakuvaa. Eli tän näköistähän täällä oli koko tämä alue. Täällä tästä tuulee ihan hirveästi, mutta tän näköistä. Aivan hirveetä. Nämä tulee tuolta teollisuusalueelta. Tai suurin osa näistä. Eli tän näköistä. Ja sitten mä oon ja täällä toisella puolella siis samannäköistä. Nämä leviää aivan törkeästi tänne luonnon puolelle. Ihan törkeästi. Ja ton näköistä on sitten se alue, minkä mä oon tässä nyt yksinäni saanut otettua. Ei ole ainakaan vielä talkookaveri tullut, mutta eikö se ole vähän erinäköistä? Aina vaan toi pitäisi saada blokattua, että tuolta ei tulisikaan noita näin paljon, kun näitä näyttää tulevan. Mutta ton näköistä on sitten se jälki. Tässä on nyt pari jätesäkillistä, kunhan mä saan kerättyä nämä yhteen, niin aika paljon parempi. Eli jatkuu. Nyt mä oon saanut aika paljon tehtyä tälle päivälle. Kattokaapa tuonne noita roskasäkkejä. Ja nyt mä alan lopettelemaan. Nämä kaikki, mitä täällä näkyy, noi, ja keväälle tullaan vaikka porukan kanssa sitten tänne, mutta
Mutta nyt en yksin tänään enempää saa tehtyä, enkä jaksa. Nyt mä haluaisin, täällä on tämmönen säkki. Sielläkin on näitä muovilappuja. Oho, kun mennään lähteä lentoon tosta. Tämmönen kumminkin haluun täältä vetää vielä ylös. En tiedä mitä nämä on noita teollisuusalueen jotain lappuja. Jaa. Aha, tää on Plantagenin säkki joku, mutta okei, eli siellä on ollut jotain maatuvaa sisällä. Viedään tää muovi pois. Mitähän varten sekin on pitänyt tänne dumpata, mutta se mitä siellä nyt ikinä on ollutkin, niin on kyllä ihan maatonta. Mut nyt mä kerään roskat kasaan ja otan tästä alueesta vielä kuvan ja sitten lähdetään viemään näitä tuonne sovitulle noutopaikalle ja saatiin nyt aika paljon kuitenkin täältä tätä. Katsokaa miten hirveästi me saatiin täältä tätä pois. Tai siis minä sain, koska olin täällä yksin. Oho, sori, puunoksa tuli eteen. Siis ihan tosi paljon sain täältä tätä. Wow, itse asiassa täytyy sanoa, että on aika ylpeä itsestäni, siis ylpeä hyvällä tavalla silleen, että en olisi uskonut, että saan tästä näin paljon. Toki jäi tonne heinikkoon, mutta ne jää sitten myöhemmäksi. Että en olisi uskonut, että saan yksin. Ottakaa, kun mä yritän laittaa nää yhdellä kädellä säkkiin, ei onnistu. Tosi paljon sain tätä pois. Eli nyt mä otan tästä vielä kuvat ja sitten he jatketaan matkaa. No niin, nyt on tullut tämän päivän urakka päätökseen ja nyt mä oon tuonut säkit semmoiseen paikkaan, mihin on sovittu kaupungin kanssa, että he noutaa niin tässä lähipäivinä nyt nämä säkit pois. Mutta ensin mä näytän sen verran, että täällä on meille kyllä ensi kevääksi tosiaan niin kuin laajemmaltakin. Tuolla näkyy roskaa, sitten tuolla näkyy, ottakas mä näytän, tuolla, eli ton aidan vieressä, niin siellä näkyy meille hommia, että ei hommat lopu. Mutta näytän tässä välissä nyt semmoisen jutun, mikä tuossa aiemmin tänä vuonna, oliko nyt syksyllä vai koska mahtoi ollakaan, niin täällä on tämmöinen oja, eli me käytiin täällä roskat alkoilemassa. Ja täältä ojasta löytyy, tai tästä vierestä, läheltä tästä löytyy semmoisia muovisia, valkoisia tai semmoisia kanistereita, myrkkykanistereita, missä oli jotain varoitusmerkkejä, mutta eipä nyt huomattu katsoa tarkemmin mitä ne oli. Ne oli tämmöisen saavin vieressä. Ne, jotka seuraa Roskaprinsessan Instaa, niin on nähneetkin ehkä tästä saavista. Eli täällä oli tämmöinen saavi, joka on paketoitu tommoseen. Ja toi ei ehkä, en mä tiedä, onko toi muovia vai kangasta vai mitä toi nyt mahtoi olla, mutta se on kuitenkin, toi saavi on tommosessa. Ja toi on täynnä semmoista öljystä nestettä. Se oli varmaan niistä myrkkykanistereista, mitä tästä silloin löytyi. Ja tosta näkee veden pinnasta, että tuolla on sitä samaa öljyä. Ja mulla haisi hanskat niin kuin aivan niin, että ne haisi, en tiedä mitä myrkkyä tuossa oli. Kansi oli heitetty tänne sivuun, eli kansi oli auki. Ja nyt tämä on infottu Helsingin kaupungille ja sieltä tullaan lähipäivinä hakemaan tämä pois. Vieressä on säkki, jonka keräsin tältä alueelta eilen, kun kävin näyttämässä kaupungille tämän paikan. Eli ne lähtee siinä sitten samalla. Ja sitten, ottakaas pieni hetki, nostetaanko me tämmönenkin tästä nyt, ahaa, mutta tää ei kyllä nyt ehkä, okei, tää on niin iso metallijuttu, että se ei siirry, selvä. Eli noi on tossa. Ja sitten mä näytän ne mun tänään keräämät nämä. Nyt mä oon säkittänyt nämä ressut ja muut isot rotjakkeet samoihin säkkeihin. Eli mä tosiaan nyt tänään keräsin 2 täyttä jätesäkkiä ja sitten 1 kassillisen metalleja, jotka mä vien metallikeräykseen tästä tämän jälkeen. Niin tässä oli mun tähän päivän urakka ja nyt mä laitan ne tonne
noitten viereen ja ne lähtee sieltä tässä nyt sitten arkena täältä pois. Tämä on sovittu paikka ja toivotaan, että ne saa olla siihen asti rauhassa. Mä pistän niihin lapun päälle, niin sinne ne sitten jää. Niin ottakaa pieni hetki, kun tehdään tämä homma loppuun asti ja sitten sanon vielä loppusanat, niin kohta jatkuu. No niin, nyt on kaikki kerätty roskamäärä laitettu tähän samaan paikkaan, mistä sitten ne noudataan täältä. Ja toivotaan, että kukaan ei mene repimään uteliaisuuksissaan sitten täältä näitä auki ennen kuin täältä haetaan pois, koska nämä ovat ihan roskaa. Täällä ei ole mitään mielenkiintoista nähtävää. Nämä ovat roskaa. Laitoin niihin oikein tuollaisen lapun vielä siltä varalta, että jos nyt joku tulee tänne ja katsoo, että mitäs tänne on ja laitettu, mitä nämä ovat, niin ei tarvitse ruveta mihinkään kaupungin osaryhmiin mitään laittelemaan ja postailemaan, vaan todella, että ne on sovittu ja ne noudetaan täältä pois ja se on sillä hyvä. Eli tämmöinen määrä lähtee nyt täältä pois ja joo, kyllä täällä meillä on ensi kevääksi ihan paljon vielä hommaa. Mutta hei, nyt täällä alkaa taas hämärä laskeutumaan. Ja uteliaita ihmisiäkin näköjään tuohon viereen pysähtyy ihmettelemään, että mitä mä teen. Ja kiitos, kun olit mukana taas tällä videolla. Ja jos et vielä ole tilannut kanavaa, niin ota Roskaprinsessan kanava tilaukseen. Ja kiitos, jos olet jo tilannut kanavan. Ja vitsi, kun täällä tuleekin muuten hämärää. Tuolla tulee tosi pimeätä nyt jo. Alkaa nopeasti laskeutumaan. Mutta joo, ei kai tässä näihin hämärän hyssyn kuviin ja näihin tunnelmiin. Roskaprinsessa kiittää ja kuittaa. Nähdään seuraavalla videolla. Moikka moi!